Moi. Tässä on keulaa vähän herkistelty, eli uudet iskarithan on tulossa ja uudet jouset ja sitten ripustuksethan pitää saada herkiksi, että ne sitten oikeasti toimii tuohon no prep-hommaan, mitä tässä nyt koko prokkiksen lähtiin hakemaan. Niin tarkoituksenahan on, että noin vanhat polyuretaanipuslat, missä on välykset vielä ihan ok, aika napakatkin, vähän turhan napakatkin tähän hommaan, niin niitä on vähän fiksattu ja viilailtu niin sanotusti, että on löydetty herkkyyttä. Ja nämä on nyt tosi hyvät. Tämä on vähän napakampi tästä alatukivarresta, mihinkä mä uusin ton reaktiotangon. Eli sinne tuli eteen unibooli vanhan järeen reaktiotangon puslan tilalle ja sinne tuli samalla sitten tollain kiinnitysrauta sille, mihinkä tulee sitten vetopisteet molemmille puolille keulaa, että jos joskus varpin perään joudutaan radan varresta, niin on sitten hyvä tila, mihinkä niin kiinnitysköyden laittaa. Mutta tästä alatukivarresta, tästä tuli sitten niinku tosi herkkä. Tää on hyvä juttu kyllä. Saadaan niinku tosi herkäksi tuo keula, että aidosti ja oikeasti se, mitä säädetään iskareilla, niin se on just se, että no ei kannaa vastaan noin tukivarsien puslat. Puslat ei ole paha, ne on ihan hyvät. Ei kaikki tarvitse olla unibooleja, kun ne on herkistelty. Ne saadaan toimimaan. Toinen puoli on nyt noista tukivarsista tehty. Sitten pitää apinoida toinen puoli. Ja sen jälkeen päästään pureutumaan tuohon ylätukivarteen ja uuden iskarin kiinnitykseen. Ja sitä myöten sitten tuo yläputkikin menee uusiksi, mikä tuolta tulipellistä tulee ja tulee tuohon runkoaisaan. Niin pistetään uusiin puihin nekin. Sitten on sellainen keula, mitä oikeasti saadaan seuraavan kesän säädettyä radan mukaan. Ja toivotaan, että se auttaa sitten takarengasta purasemaan oikein kunnolla kiinni. On ollut aika kiireinen kevät tämän motin kanssa. Ja vähän haluan avata, että mitä kaikkea täällä on touhuttu nyt tämän talven aikana. Eli viime syksynä autohan ajettiin talliin ehjänä siinä uskossa, että eipä tuossa nyt mitään pieniä pintatarkastuksia ja homma kasassa ja keväällä takaisin radalle, mutta tosiasiassa siellähän on karmea katastrofi ollut venttiilikoneiston ja nokka-akselin kanssa ja lähdettiin avaamaan sitä ja sieltä löytyi monta erinäistä syytä, mitä kaikkea on ollut vähän pettässä pielessä. Tuuri on ollut matkassa, mottihan säilyy ehjänä. Siitä oli ihan hyvä lähteä totta kai sitten ehjästä moottorista sinällänsä parantelemaan, kun tiedettiin ja löydettiin ne ongelmakohdat. Nokka-akselihan tilattiin tähän moottoriin Joneskämpsiltä. Ihan loistava prokkis sinällänsä, saatiin just sitä mitä pyydettiin. Ja sehän lepää siellä, eli siellä on nyt uusi neulalaakeroitu rullanokka möljyssä, missä on perusympyrä kasvanut 6,5 milliä, eli tosi paljon stydimpi nokka nyt meillä. Asteet pysy suunnilleen samanlaisina. Overlappia on merkittävästi vähemmän nyt kuitenkin. Nokkakulmaa vähän kasvatettiin. Koitetaan saada toimimaan siinä lähtöalueella mahdollisimman hyvin tällä pienmoottori, niin keretään muiden perässä matkaa sitten viimeistään. Työntötangot ei luonnollisesti mahtunut sinne, että nehän jäi pitkiksi. Ja vanhaa varastoa on imupuolelle, pakopuolelle. Kiiran Ari Jeesus saatiin Jenkeistä pikapikaa stydit pakotönärit, millä päästään herättelee henkiä tätä. Ja venttiilikoneisto on tehty periaatteessa kaikki normaalia huoltotoimenpidettä myöten. Läpätty venttiileet, CTA tehty, venttiileitä on roplailtu, venttiilivarsia on kiilloteltu, ohjureita on hoonattu. Siinä on aika paljon kaikkea, mitä siellä on pientä muuttunut. Öljyn kierto on vähän muutettu moottorissa. Toivottavasti se lähtee nyt skulaamaan. Sieltä löytyy ongelmakohtia useita. Eipä siinä nyt päällisin puolin vähän siistimistä ja sittenhän me päästään ton kopan kimppuun. Keulaahan on tehty muutoksia aika paljon. Tai oikeastaan mä laitoin uuteen uskoon tuolta noin niin yläputket kokonaan. Sinne tulee Afkon etuiskarit, aika mageet.
Vähän kiinnikkeet molempiin päihin, vähän joustonrajoittajia, muutenkin vahvistettu keulan rakennetta, että kestää sitten vaikka vähän keulimisiakin. Takaiskareet huollettiin, testailtiin. Nythän meillä tulee alustaa lineaarianturit, niin päästään valvomaan vähän alustan käyttäytymistä tuolla lähössä, niin saadaan mageet-tietoa sieltä. Päästään sitten säätelemään sen myötä iskareita, jousia. Joustoa on haettu etuiskareihin paljon, että se toimisi tuolla lentokenttäradoilla. Mutta se nähdään sitten, kun päästään testailemaan. Vaihelaatikkoon tehdään vielä vähän muutoksia. Sinne tulee niitä venttiileitä, mitä mä oon tuossa syksyn myötä jo maininnutkin, että mitä meillä on tarve, niin Pate hommas meille venttiilit sinne, niin rakennellaan vähän paineenalennus- ja kiertoventtiileitä sinne ja laudutin puoltakin parannellaan tuolla vaihelaatikolla, niin saadaan laatikko pysymään sitten viileänä tuolla päivän myötä. Aika paljon kaikkea yhdelle talvelle taas. Näyttää siltä, että tästäkin ollaan taas selvitty ja vähän tiukoillehan toi nyt aikataulu ehkä sinällään se olisi mennyt, että mukavahan niitä olisi ollut päästä testailemaan ja katsoa, että tarviiko polttoainekarttoa ja muuta muuttaa, mutta katsotaan miten lähtee rokkaamaan. Muistatko mitään nappuloita, mitä siellä on? Ei mitään muistikuvaa. Mikä nappula on mikäkin? Se on 180 astetta pienessä. Ei jumalauta. Se oli vaan 180 astetta taas. Mun ei enää pidä Joku merkki väärässä paikassa. toinen kerta jo.
ollaan sellaisessa tilanteessa, että Motti pelaa. Se on nyt ollut kannen pulttien jälkikiristyksessä, tai siis tiivisteiden, ja sen takia siitä on purettuna nyt pakosarjat ja turpot, ja venttiilikoneistokin tarvii irrottaa, että pääsee kannen pultteihin käsiksi, kun osa on siellä imusarjassa. Ja näin, mutta läjääpäin menossa. Vaihteisto on päästy testaamaan jo täällä kotitiloilla sen verran, että breikkiä vasten on vähän paineet nostatettu, niin uudet venttiilit, jotka vähän helpottaa päittäislaakeria ja muuta, niin lähti pelaamaan kerrasta. Ihan loistava juttu, kiitos Pate. Autohan olisi tarkoitus nyt tässä vielä viimeisen viikon aikana vähän visuaalista puolta fiksailla, että saataisiin edustavamman näköiseksi se vielä tulevalle kesälle, ja vähän ollaan keulaa nosteltu ja pomputeltu tässä tallissa ja kaikkea ja ihmetelty, ja iskarit näyttäisi toimivan todella hyvin, mitä on uudistettu nyt talven aikana, että en tiedä, kovat on odotukset tulevalta kesältä, ja viikon päästä siellä Kiikalassa tullaan näyttämään, että miten täällä edetään, kun keula toimii silleen, niin kuin sen no-prepautus kuuluu toimia, ja sieltähän on tulossa live-striimiä. Sehän ei ole yleisötapahtuma, mutta seuratkaa ihmeessä Kiikalan live-striimiä. Laitetaan siitä linkki. Ei mitään, ihan loistavaa. Jännittyneen fiiliksin viikon päähän. Kiitos.